Vauvan unirytmin kehittymiseen vaikuttaa vuorokausivaihtelut, eli valon ja pimeyden vaihtelu. Eli päivällä on valosampaa ja siihen liittyy sitten automaattisesti enemmän ääniä ja aktiviteettia. Ja sitten se pimeys ja siihen vauva oppii ajan myötä yhdistämään hiljaisuuden ja sen, että on rauhallisempaa. Eli vauva rytmittyy vuorokausi- ja valovaihtelun mukaan aivan automaattisesti ensimmäisen 3-4 kuukauden aikana. Sitten se vanhempien päivärytmi, eli se milloin vanhemmat herää, milloin he on liikkeessä, kuinka paljon ääniä huoneistossa on ja tavataanko ihmisiä vai ei. Ja milloin mennään nukkumaan, milloin rauhoitutaan. Eli sen vauva aistii vähitellen. Ja sitten se vauvan temperamentti.